8. luku. Joskus luulen Susi Larsenia hulluksi, tai ainakin puolihulluksi. Hänellä kun on niin paljon kummallisia oikkuja ja päähän pistoja. Toisin ajoin hän mielestäni on suuri mies, joka on joutunut väärälle uralle. Ja lopulta minä olen aivan vakuutettu siitä, että hän on alkuperäisen ihmisen täydellinen tyyppi, joka on syntynyt maailmaan 1000 vuotta tai ihmispolvea liian myöhään. Suoranainen anakronismi tässä korkeampaan sivistykseen kohonneessa vuosisadassa. Hän on aivan varmaan kaikkein selvätyyppisin individualisti. Eikä yksin sitäkään, hän seisoo myös aivan yksin. Hänen ja laivan muiden miesten välillä ei ole vähintäkään sielun sukulaisuutta. Hänen tavaton miehuuden ja sielunvoimansa antaa hänelle erikoisaseman. Muut ovat vain lapsia hänen rinnallansa, yksinpä pyyntimiehetkin, ja hän kohtelee heitä myös kuin lapsia. Laskeutuu suurella vaivalla heidän tasollensa ja leikittelee heidän kanssaan kuin penikoiden kerran. Tai hän tutkii heitä yhtä kylmäverisesti kuin leikkauksen tekijä, kopeloi heidän sisuksiaan ja tutkii heidän sielujaan, ikään kuin tahtoisi ottaa selkoa siitä, mistä aineista he ovat tehdyt. Lukemattomia kertoja olen nähnyt hänen pöydässä loukkaavan milloin mitäkin hylkeen ampujaa, katsellen heitä kylmästi ja tutkivasti ja jonkinmoisella mielenkiinnolla. Tai tarkaten heidän tekojaan, vastauksiaan ja harmistuneita huudahduksiaan uteliaisuudella, joka tuntui melkein naurettavalta sivullisen mielestä. Mitä hänen omiin vihanpurkauksiinsa tulee, niin olen vakuutettu siitä, että ne eivät ole luonnollisia, ei useinkaan mitään muuta kuin kokeiluja, mutta etupäässä sittenkin vain paha tapa, jolla hän kohtelee muita ihmisiä. En koskaan, paitsi ehkä perämiehen kuollessa, ole nähnyt hänen todenperästä suuttuvan. Enkä tahtoisikaan nähdä häntä oikein täydessä raivossaan, jolloin hän laskisi koko voimansa valloilleen. Mitä hänen oikkuihinsa ja päähänpistoihinsa tulee, niin kerronpa, mitä Thomas Mugridgelle tapahtui Kajuutassa, ja samalla voin myöskin täydentää erästä jo mainitsemaani tapausta. Eräänä päivänä, kun aamiainen oli jo syöty ja minä olin korjannut ruuat pöydästä, astui Susi Larsen portaita ylös, Thomas Mugridge jäljessä. Kokilla oli tosin pieni koju Kajuutan takana, mutta itse Kajuutassa hän ei koskaan uskaltanut viipyä, vaan kiiruhti joka kerta sen läpi kuin pelästynyt kummitus. Vai niin, osaatteko te pelata nap? Peliä, Cookie, sanoi Susi Larsen tyytyväisenä. Olisihan minun pitänyt se tietää, koska olette englantilainen. Minä olen itsekin oppinut sen pelin englantilaisessa laivassa. Thomas Mugridge oli aivan hulluna ylpeydestä, kun hän täten pääsi kapteeninsa ystävyyteen. Hänen kasvojensa eleet ja hänen yrityksensä käyttäytyä yhtä luontevasti kuin syntymänsä kautta arvokkaan aseman saavuttanut mies ainakin, olisi suorastaan tehnyt inhottavan vaikutuksen, jollei se samalla olisi ollut niin naurettavaa. Hän ei ollut yhtään huomaavinaan minua, ja luulenpa melkein, ettei hän edes nähnytkään minua. Hänen vaaleat, ympiriäiset silmänsä pyörivät päässä. Mutta mitä suloisia näkyjä ne näkivät, siitä minulla ei ole aavistustakaan. Menkää hakemaan kortit, Hump, käski Susi Larsen, kun he kävivät pöydän ääreen istumaan. Ja tuokaa tänne sikaarit ja viskipullo hytistäni. Tulin juuri parahiksi takaisin näin ne tavaroineni, kuullakseni kokin kertovan, että hänen elämässään oli jotakin salaperäistä. Hän oli muka herrasmiehen poika, joka oli joutunut harhaan elämässä, tai jotain sen tapaista. Sitä paitsi hän oli rahamieskin, sai maksun siitä, että hän pysytteli poissa Englannista. Minulle maksetaan oikein hyvin, herra, selitti hän. Niin hyvin, etten koskaan ole ilman rahaa.
Olin ottanut esille tavallisia laseja, mutta Susi Larsen rypisti kulmiaan, pudisti päätään ja käski vaihtaa lasit isoihin pikareihin. Hän täytti ne puolilleen viskille. Se on herrasmiehen juomaa, selitti Thomas Mugridge. Ja sitten he kilistelivät lasejaan ja valmistuivat pelaamaan napia. Sytyttivät sikarinsa, sekoittivat kortit ja jakoivat ne. He pelasivat rahasta. He lisäsivät yhä panosten määrää. He joivat viskiä, tyhjensivät pullon ja minä sain hakea toista. En tiedä, tokko Susi Larsen petkutti pelatessaan vai ei. Se ei suinkaan olisi ollut mahdotonta, mutta hän voitti alituisesti. Kokin täytyi vähän väliä hakea lisää rahoja. Joka kerralta hänen askeleensa tuntuivat yhä hoippuvammilta, mutta hän ei koskaan ottanut muuta kuin muutamia dollareita kerrassaan. Hän oli vähän väliä purskahtaa itkuun ja puhui aivan tuttavallisesti. Lopulta hän ei voinut enää erottaa kortteja toisistaan eikä istua suorana. Kun hänen jälleen täytyi mennä kojuunsa hakemaan rahaa, hän tarttui kiinni Susi Larsenin napinreikään ja sanoi kerta toisensa jälkeen, "Minulla on rahaa, tiedättekö? Minä olen saanut rahaa, sillä minä olen herrasmiehen poika." Viski ei vaikuttanut Susi Larsenin kerrassaan mitään, vaikkakin hän tyhjensi lasin toisensa jälkeen. Vieläpä kaasi omansa täydemmiksikin kuin kokin. Hänessä ei voinut huomata vähintäkään muutosta. Kokin narrimaisuus ei näyttänyt edes huvittavan häntä. Vihdoin oli Mugridge, joka vaakutti kovalla äänellä, että hän osasi hävitäkin kuin herrasmies, kadottanut viimeisetkin rahansa. Sitten hän kätki kasvonsa käsinsä ja itki. Susi Larsen katseli häntä uteliaasti, ikään kuin olisi tahtonut tunkeutua hänen sieluunsa, leikata hänet elävältä, mutta muuttikin päätöksensä. Hän tiesi kai entisistä kokeiluista, ettei siinä ollut mitään uutta. "Hump", sanoi hän minulle tavattoman kohteliaasti. "Olkaa hyvä ja tarjotkaa käsivartenne Mr. Mugridgelle ja taluttakaa hänet kannelle. Hän ei voi oikein hyvin. Ja sanokaa Johnsonille, että hän viskaa pari sangollista vettä hänen niskaansa", lisäsi hän kuiskaten, niin että minä yksin kuulin sen. Minä jätin Mr. Mugridgen kannelle, jossa pari irvistelevää laivamiestä otti hänet huostaansa. Mr. Mugridge soperteli unisena, että hän oli herrasmiehen poika. Mutta kun astuin alas portaita järjestääkseni pöytää, kuulin hänen kirkuvan saadessaan vettä niskaansa. Susi Larsen laski parhaillaan voittoa. "Tasan 185 dollaria", sanoi hän ääneensä. "Aivan niin kuin otaksuinkin. Tuo lurjus tuli laivaan aivan tyhjin taskuin. Ja nuo rahat, jotka te olette voittanut häneltä, ovat minun, herra", sanoin rohkeasti. Hän katseli ivallisesti minuun. "Olen lukenut hiukan kielioppia eläessäni, Hump, ja te ette käytä oikeaa aikamuotoa. Olivat minun, olisi teidän pitänyt sanoa, eikä ovat minun." "Se kysymys ei koske kielioppia, vaan etiikkaa", vastasin minä. Hän oli ehkä minuutin aikaa ääneti. "Tiedättekö, Hump", sanoi hän sitten hitaasti ja vakavasti, melkeinpä surunvoittoisesti. "Ensi kertaa minä nyt kuulen sanan etiikka jonkun ihmisen huulilta. Ja te ja minä olemme ainoat koko laivassa, jotka tiedämme, mitä se merkitsee. Kerran eläessäni uneksin", jatkoi hän oltuaan taas hetken aikaa ääneti, "että saisin puhua miesten kanssa, jotka käyttävät sellaisia sanoja, että minä voisin kohota siitä asemasta, johon elämä oli minut pannut, ja seurustella ja jutella juuri sellaisten kanssa, jotka käyttivät puheessaan tuollaisia sanoja kuin etiikka. Ja tämä on todellakin ensi kerta, jolloin kuulen tätä sanaa lausuttavan. Se ei kuitenkaan ollut paikallansa, sillä te olette väärässä. Tätä kysymystä ei etiikka enemmän kuin kielioppikaan voi ratkaista, vaan tosiasia." "Kyllä ymmärrän", sanoin minä.
Ja se tosiasia on se, että teillä on rahat. Hänen kasvonsa kirkastuivat. Minun käsityskykyni näytti huvittavan häntä. Mutta sen kautta me vältämme itse varsinaisen kysymyksen, jatkoin minä. Ja se koskee sitä, mikä on oikein. Ahaa, sanoi hän rumasti irvistellen. Kyllä ymmärrän. Te uskotte vielä sellaisiin seikkoihin kuin oikeaan ja väärään. Entäs te sitten? Ettekö te usko? Kysyin minä. En ensinkään. Valta merkitsee oikeutta. Siinä kaikki. Heikkous on vääryyttä. Toisin sanoen, on hyvä olla voimakas, mutta paha olla heikko. Ja vieläkin toisin, on hauska olla voimakas, koska se on edullista. Ja ikävää olla heikko, siksi että se tuottaa ikävyyksiä. On hauska omistaa rahoja, on hyvä omistaa niitä. Koska minä voin omistaa rahaa, niin tekisin vääryyttä itselleni ja sille elämälle, joka minussa on, jos antaisin ne teille ja turmelisin sen ilon, mikä minulla niiden omistamisesta on. Mutta te teette minulle vääryyttä pitämällä ne itse, sanoin minä. En ensinkään. Toinen ei voi tehdä toiselle vääryyttä, ainoastaan itselleen. Ja minä teen itselleni vääryyttä, jos otan huomioon toisten etuja. Ettekö ymmärrä sitä? Kuinka kaksi käyteaineen hitusta voisi tehdä vääryyttä toisilleen koettamalla hävittää toisiaan? Onhan niiden synnynnäinen ominaisuus juuri se, että ne koettavat syödä toisia ja estää syömästä niitä. Jos ne tästä poikkeavat, tekevät ne syntiä. Te ette siis usko altruismiin, kysyin minä. Tuon sanan hän oli varmaan kuullut ennen, mutta hänen katseensa muuttui miettiväksi. Malttakaahan, se tarkoittaa kai yhteisvaikutusta vai kuinka? Niin, tavallaan se tarkoittaa jonkinmoista yhteyttä, vastasin minä. Tuollaiset aukot hänen sanakirjassaan eivät enää hämmästyttäneet minua. Sillä hän oli hankkinut kaikki tietonsa omin päin lukemalla itsekseen ja kehittämällä itseään ilman minkäänlaista johtoa, ajattelemalla vain paljon ja puhumalla vähän, jos yleensä lainkaan. Altruistinen teko on sellainen, joka tarkoittaa toisten hyvää. Se on epäitsekäs ja siis itsekkään teon täysi vastakohta, joka tarkoittaa vain omaa itseä. Hän nyökkäsi. Niin, nyt muistan. Olen lukenut siitä Spencerin teoksissa. Spencer, huudahdin minä. Oletteko te lukeneet Spenceria? Hyvin vähän, selitti hän. Ymmärsin koko lailla hänen ensimmäisiä periaatteitaan, mutta hänen biologiassaan en päässyt minnekään ja psykologia pani pääni moneksi päiväksi pyörälle. Suoraan sanoen, minä en ymmärtänyt, minne hän tahtoi tulla. Minä oletin silloin, että se johtui minun puutteellisesta käsityskyvystäni, mutta myöhemmin olen tullut siihen johtopäätökseen, ettei minulla ollut kylliksi perustusta. Alkutiedot puuttuivat minulta. Vain Spencer ja minä itse tiedämme, kuinka minä ahkeroitsin hänen kirjojensa äärellä. Hiukan minä sittenkin opin hänen etiikastaan. Siinä kirjassa minä kohtasin sanan altruismi, ja nyt muistan, mitä sillä tarkoitettiin. Minä ihmettelin itsekseni, mitä hän Susi Larsen oli voinut oppia sellaisesta kirjasta. Muistin sen verran Spencerin teoksia, että tiesin altruismin kuuluvan myös siihen elämän ihanteeseen, jonka hän asetti korkeimmaksi. Susi Larsen oli varmaan seulonut suuren filosofin oppeja, hylännyt tai hyväksynyt niitä oman mielensä ja tarpeensa mukaan. Mitä muuta te opitte häneltä? Kysyin minä. Hänen otsansa meni ryppyyn hänen koettaessaan sopivalla tavalla lausua ilmi ajatuksiaan, joita hän ei koskaan ennen ollut pukenut sanoiksi. Minä olin oikein innoissani. Nyt minä tutkin hänen sieluaan, niin kuin hänellä oli tapana tehdä muille. Minä tarkastin aivan raivaamatonta maaperää. Omituinen, kauhistuttavan omituinen maa-ala oli siinä edessäni. Minä sanon sen teille niin muutamiin sanoin kuin mahdollista, alkoi hän. Spencer opettaa suunnilleen näin.
Kaikkein ensiksi ihmisen tulee toimia omaksi hyväkseen. Se on sekä siveellistä että hyvä. Sitten hänen tulee tehdä työtä lastensa hyväksi. Ja kolmanneksi koko suvun hyväksi. Ja kaikkein jaloimmat ja kauneimmat ja oikeimmat ovat sellaiset teot, jotka samalla kertaa tarkoittavat meidän omaa, meidän lastemme ja meidän sukumme parasta, lisäsin minä. Siihen minä en pannut erityistä huomiota, selitti hän. En voinut huomata sen opin välttämättömyyttä, en edes sitä, että se olisi järkevä. Siksi minä hylkäsin sekä lapset että suvun. Niille minä en tahtonut uhrata mitään. Sehän on vain tuollaista hempeämielistä pötyä, sen te kai myönnätte. Sitä se on ainakin sille, joka ei usko iänkaikkiseen elämään. Jos minä tietäisin varmaan saavuttavani iänkaikkisuuden, niin altruismi voisi tulla edulliseksi liikekeinotteluksi. Minähän voisin silloin korottaa sieluni kuinka korkea asteeseen tahansa. Mutta kun en edessäni näe muuta kuin kuolemaa, ja kun vain lyhyen aikaa saan nauttia tuosta kiehuvasta ja kuohuvasta matelemisesta, jota sanotaan elämäksi, niin olisi suorastaan epäsiveellistä, jos uhrautuisin toisten tähden. Jokainen uhraus, joka anastaa minulta tilaisuuden liikkua yhtä vapaasti kuin ennen, olisi hulluutta. Eikä yksin sitäkään, sillä samalla tekisi vääryyttä itselleni, ja se olisi huono teko. En saa laiminlyödä ainoatakaan liikettä, jos minun tulee käyttää hyväkseni kaikkea sitä käyteainetta, joka minussa on. Eikä se uhrautuvaisuus eikä itsekkyys, jota minä käydessäni ja madellessani olen osoittanut, voi tehdä helpommaksi sitä eikä vaikeammaksi sitä hiljaisuutta, joka odottaa minua. Te olette siis individualisti, materialisti ja loogiselta kannalta katsoen hedonisti. Suuria sanoja, hän sanoi hymyillen. Mikä on hedonisti? Hän nyökäytti myöntyvästi päätään, kun olin selittänyt hänelle tämän sanan. Ja te olette mies, jatkoin minä, johon ei koskaan voi luottaa, ei pienimmässäkään asiassa, jolla itsekkyys on kaikki kaikessa. Nyt te alatte ymmärtää minua oikein, sanoi hän, ja hänen kasvonsa kirkastuivat. Teiltä puuttuu kokonaan se, mitä maailma sanoo moraaliksi. Aivan niin. Te olette mies, jota alati täytyy pelätä. Juuri niin. Samalla tavalla kuin pelätään käärmettä, tiikeriä tai haikalaa. Nyt te tunnette minut, selitti hän. Tunnette minut siltä puolelta, jolta minut yleensä tunnetaan. Minua sanotaan sudeksi. Te olette oikea peto, jatkoi rohkeasti. Kaliban, joka tahtoisi olla Setebos-jumalan kaltainen, ja joka aivan kuin tekin seuraa alati vain oikkujansa. Hänen otsansa vetäytyi ryppyyn tehdessäni tuon viittauksen. Hän ei ymmärtänyt sitä, ja minä huomasin, ettei hän ollut lukenut tätä runoa. Minä luen parhaillaan Browningin runoja, sanoi hän, ja se on varsin kovaa työtä. En ole päässyt pitkälle, en jaksa oikein niitä sulattaa. Tahdon nyt vain mainita, että hain kirjan hänen hytistään ja luin hänelle ääneen Kaliban runon. Susi Larsen oli ihastuksissaan. Hän ymmärsi täydellisesti runon alkuperäisen käsityskannan ja ajatuksen juoksun. Hän keskeytti minut alituisesti lisäyksillään ja huomautuksillaan. Kun olin lukenut sen läpi, tahtoi hän, että lukisin sen vielä toiseen ja kolmanteen kertaan. Me syvennyimme keskustelemaan filosofiasta, tieteestä yleensä, kehitysopista, uskonnosta. Hänen tietonsa olivat puutteellisia niin kuin itse oppineen miehen ainakin, mutta hänen sanoissaan ilmeni sen sijaan alkuperäistä varmuutta ja välittömyyttä. Tässä yksinkertaisuudessa juuri piili hänen voimansa, ja hänen materialismissaan oli paljon enemmän voimaa kuin Charlie Furusetin älykkäissä, monimutkaisissa todisteluissa. Tätä ei ole kuitenkaan käsitettävä siten, että minä, ilmeinen ja synnynnäinen idealisti, niin kuin Furuset väitti, olisin tullut voitetuksi, mutta Susi Larsen ryntäsi kaikkien minun perustelujeni kimppuun sellaisella voimalla,
joka herätti kunnioitustani, jos kohta hän ei voinutkaan muuttaa vakaumustani. Ilta kului. Oli jo illallisen aika, eikä pöytä vielä ollut katettu. Tulin levottomaksi ja rauhattomaksi, ja kun Thomas Mugridge kurkisti ovesta sisään sairaan ja äkäisen näköisenä, ajoin tehdä lähtöä suorittaakseni toimeni. Mutta Susi Larsen huusi Mugridgelle. Jouduttakaa töitänne, Cooke. Minä tahdon jutella Humpin kanssa, ja te saatte tulla toimeen ilman häntä niin hyvin kuin voitte. Ja taaskin tapahtui jotakin käsittämätöntä. Sinä iltana minä istuin pöydässä kapteenin ja pyyntimiesten kanssa, ja Thomas Mugridge palveli meitä ja pesi astiat jäljestäpäin. Se oli Susi Larsenin oikku, Kalibanin päähänpisto, josta minulle tietysti koitui ikävyyttä perästäpäin. Ja koko ajan me keskustelimme lakkaamatta, pyyntimiesten suureksi harmiksi, sillä he eivät ymmärtäneet sanaakaan siitä, mitä me sanoimme.